No niin, tässä on esimiestyö- ja johtamisen kurssiin haastattelu Karoliinalta ja Anjalta. Me lähdettiin toteuttamaan haastattelua teemahaastatteluna sen joustavuuden ja vuorovaikutuksellisuuden vuoksi. Se on helppo, kun sitä ei tarvi niin minuutilleen aikatauluttaa, niin voi vähän poiketa aiheestakin sitten haastattelun lomassa. Haastateltavana meillä valikoitu tämmöinen Maavoimien esikunnassa valvontajohtajan tehtävissä oleva henkilö. Ja hän on tehnyt tätä työtä 8 vuotta. Turvallisuustekijöistä johtuen niin haastateltavan nimi ei tule nyt ilmi tässä tehtävässä. Haastateltava valikoitui meille haastatteluun, koska me tehdään aktiivista viranomaisyhteistyötä töissämme molemmat ja Puolustusvoimissa toteutettava syväjohtamisen malli kiinnosti meitä molempia. No sitten on vähän tämmöistä yleistä Puolustusvoimien tehtävästä, mutta että Puolustusvoimien johtamisstrategiat on ihan omaa luokkaansa. Henkilöstöstrategia 2030+. Kannattaa käydä katsomassa, jos yhtään kiinnostaa. Siellä on paljon johtamisesta tietoa. Ja lakisääteisten asioiden perusteellahan nämä asiat etenee. Eli johtamisen täytyy vastata lakisääteisiin Puolustusvoimien tehtäviin, jotka ovat sotilaallinen puolustaminen, muiden viranomaisten tukeminen, johon siis tämä meidän osuus liittyy, osallistuminen kansainväliseen sotilaalliseen kriisinhallintaan ja kansainvälisen avun antamiseen. Puolustusvoimat on linjaorganisaatio ja siellä Puolustusvoimain komentaja on the boss, jonka alaisena on sitten pääesikunnan päällikkö, puolustushaarakomentaja, maanpuolustuskorkeakoulun rehtori. Ja Maavoimat on tosiaan nyt tämä meidän haastateltavan henkilön sijoituspaikka. No mitä hyvältä henkilöstöjohtamiselta vaaditaan? Ja hänen organisaatiossa niin hän koki, että hyvän johtajan tulee tukea henkilöstöä suorituskyvyn ylläpitämisessä ja sen kehittämisessä poikkeustilanteita varten. Ja tähän kuuluu heillä esimerkiksi täydennyskoulutukset ja kertausharjoitukset. Hyvän henkilöstöjohtajan tulee toimia johdonmukaisesti, ja tähän liittyy ennalta harjoitellut toimintamallit kriisitilanteissa. Johtajan tulee kyetä rakentamaan luottamuksellinen suhde alaisiin ja kyetä yksilölliseen kohtaamiseen alaisen kanssa. Näin hän tunnistaa yksilön vahvuudet ja heikkoudet, koska kaikki tehtävät ei sovi kaikille. Hänen tulee pystyä kommunikoimaan selkeästi, hallitusti ja oikea-aikaisesti sekä oikealle taholle. Yllättäen Puolustusvoimissa niin ihan joka paikkaan ei voi kommentoida kaikkea. Tulee huolehtia, että henkilöstö tietää omat tehtävät organisaation toiminnassa ja pidettävä mielessä operaatioiden turvallisuus ja huomioitava henkilöstön kuormitus. No sitten me kyseltiin vähän, että mitä hyvä henkilöjohtaminen merkitsee hänelle henkilökohtaisesti. Ja hän totesi, että esimies-alaissuhteessa luottamuksen täytyy toimia molempiin suuntiin. Eli kumpikaan ei voi panttaa tietoa, vaan ne tiedot täytyy kulkea molempiin suuntiin. Ja että pyritään mahdollisuuksien mukaan huomioimaan tarpeet ja toiveet esimerkiksi työvuorosuunnittelun osalta. Ja se, että käskyt, päätökset ja työvuorosuunnittelu annetaan ajoissa eikä niitä muutella jatkuvasti ilman erittäin painavaa syytä. Ja se, että hyvä henkilöstöjohtaminen takaa hyvän työilmapiirin ja yhteenhitsautuneen henkilöstön, mikä on sitten Puolustusvoimissa erittäin tärkeä piirre. Siellä työilmapiirikysely toteutetaan vuosittain ja sitten siitä pidetään purkutilaisuus, jossa sitten mietitään, että mikä meni kivasti, mikä ei mennyt niin kivasti ja mitä voitaisiin parantaa ensi vuonna. Ja ihan niin kuin missä tahansa firmassa, niin kehityskeskustelut kerran vuodessa. No sitten se syvä johtaminen. Syvä johtaminenhan on niin kuin, siinä ideana on se, että tavallaan ohjataan, johdetaan esimerkillä ja jatkuvasti kehitytään. Että käytännössä kuunnellaan, ollaan aidosti kiinnostuneita, arvostusta osoitetaan, luodaan mahdollisimman hyvät
pohja työyhteisön kokonaiselle toiminnalle, työmotivaatiolle ja sitoutumiselle. Ja koska ollaan armeijassa, niin ihmisten tuntemus ja siihen panostaminen niin luo hyvän pohjan sitten tilannejohtamiseen, koska silloin voi olla kiire ja tarvitaan nopeita ratkaisuja. Sun täytyy tietää, että ketä sä johdat ja mihin niitä ihmisiä voi sitten sijoittaa. Eli kun johtajaan luotetaan, niin johtaja luottaa ja toisinpäin. Ja nykyään ajatellaan, että syvä johtaminen on yksi tehokkaimmista johtamistyyleistä. Leadership on siinä keskeistä, mutta yhtä tärkeää on johtajana kehittyminen, eli se johtaja ei voi jäädä makoilemaan laakereille, vaan sen täytyy kehittää omaa toimintaa. No sitten on nämä tulevaisuuden haasteet. No armeijasta kun puhutaan, niin NATO tuo omat haasteensa ja ne tuo henkilöstöjohtamisen puolelle sitten ihan erilaisia haasteita kuin mitä ehkä oltiin osattu ajatellakaan. Mutta että just esimerkiksi kansalaisuuksien toimintatapamallien ja toimintakulttuurien yhteensovittaminen saattaa olla välillä hankalaa. Ja sitten koska komentokielenä on englanti, niin se ei välttämättä aina sitä kommunikaatiota helpota hirveänkään paljon. Haasteena on sitten myös se henkilöstön kouluttaminen uusiin ja päivitettyihin johtamisjärjestelmiin. Tällä hetkellä johtamisjärjestelmiä on käytössä 7, mikä on tietysti hieman haasteellista. Ja koska ne henkilöstöresurssit ei aina anna mahdollista irrottautua sitten niihin koulutuksiin, niin sitten se tuottaa omat haasteensa. Ja tulevaisuudessa sitten henkilöstöresurssien riittävyys, sitoutuminen ja toimintakyvyn ylläpitäminen on sitten semmoisia haasteita, mihin henkilöstöjohtajan ja johtajan tässä organisaatiossa tulee muutenkin kiinnittää huomiota. Sitten on kehittämistoimenpiteiden tämmöinen kaavio, joka on suoraan sieltä puolustusvoimilta. Siihen kannattaa tutustua. Ja sitten meidän lähteet ja toi viimeinen lähde, mikä tuolla on, niin johtajan käsikirja 2022 puolustusvoimilta on äärettömän hyvä tommonen tietoteos ihan perusjohtamisesta. Kiitoksia kun kuuntelit ja tsemppiä.